Heipä hei vaan kaikki katsojat. Ää, niin kuin olette huomannut, niin minä olen ollut pitkään tästä nyt pois. Kuukausi tai jotain, en muista päivämääriä. Minulla on ollut paljon itkua. Ja sitten kun tuntuu, että nyt se elämä taas voittaa, niin taas tulee jotakin. Ää, mä oon ihan terveenä täällä, taikka sillä lailla terveenä, kun ihminen voi olla terveenä. Öö, Eli mä oottelen sitä seuraavaa magneettikuvausta. Ei ole vielä aikaa tullut. Mutta, mutta, on niin paljon muuta surua. Ja tässä äsken aamulla päätin taas, kun kaikki näytti hyvältä, niin nyt minä tuun ja teen Mäntylän aika höpinöitä seuraavan jakson. Ja kun minä istuin tähän koneen ääreen, niin sain tietää, että taas oli jotakin tapahtunut. Äh. Mutta mä en halua, minä en halua julkisesti haukkua ketään. Mutta halusin vaan tämän tehdä, kun minä iloisesti tähän tulin tekemään ja taas tuli paha tunne, tuli itku. Äh. Mä toivoisin, että asiat olis toisin. Toivoisin, että joku ihminen saisi niinku Jumalan sydämeensä. Jumalan sydämeensä ja, ja tuota, ymmärtäisi, mikä on totta ja mikä on valhe. Mutta silti sanon, että rakastan häntä hirvittävästi ja hänestä on ollut minulle niin paljon iloa näiden muutamien vuosien aikana. Ja hän on niin taitava ja, ja tuota, hänessä on niin paljon hyviä puolia. Valtavasti. Ja toivoisin, että meidän välimme olisi kunnossa. Joo, ää, mutta tämä oli nyt tämä alkulätinä. Ää, itkettää vaan hirveän paljon. Mm. Pyhitäänpäs nyt enimmät rääpät pois. En tiedä. Mitä mulle kuuluu? Kuuluu semmoista, että nyt justiin eilen mulle tuli se, muistatteko silloin kauan sitten, kun viimeksi puhuttiin? Mä en oikein juttu tuulella nyt valitettavasti, mutta kerron nyt muutamat asiat. Äh, silloin kun viimeksi puhuttiin joitakin aikoja, niin mä olin äh, helmikuun äh, lopussa olin käynyt lääkärillä ja sitten hän äh, kirjoitti sillä lailla minulle, että, että sitä lihavuuslääkettä. Äh, mutta sillä lailla, että ensin pitää sieltä Kelalta tulla se päätös, että minä olen sovelia saamaan sitä äh, lääkettä. Ja tässä on nyt mennyt hirveän paljon aikaa. Ja sitten, sitten niin kuin me jo miehen kanssa mietittiin sitä, että onko näin, että Kela ei annakkaan minulle sitä siihen niin kuin korvattavuutta, kun se on kallis se lääke. Niin jos ei se annakkaan minulle korvattavuutta sen takia, kun minä olen jo kuolemassa muutenkin, niin mitä tuota nyt enää laihuttamaan. Niin tuota, mutta nyt sitten eilen yhtäkkiä tuli uusi Kelakortti ja siellä oli semmoinen numerosarja, jonka minä sitten googletin, niin se tarkoitti justiin ongelma. Ja sitten minä tänään soitin terveyskeskukseen, että kato, kun sen lääkärin kanssa sovittiin, että sitten kun se tulee se vahvistus, niin sitten hän kirjoittaa sen reseptin. Niin minä soitin sitten terveyskeskukseen. Se nimenomainen lääkäri oli nyt tämän viikon pois ja tulee sitten maanantaina. Niin sitten sovittiin sen terveyskeskuksen kanssa, kun ne yritti sitten, että kuinka hän saisi jollain toisella lääkärillä sen kirjoitettua Niistä vaan sanotaan, että ei sillä nyt justiin ole kuule viikon päälle mitään väliä, että kyllä hyvin voi. Niin ne kirjoittaa sitten se lääkäri varmaan maanantaina tai sillä lailla sen oikean reseptin, että minä saan ne hakea ne lääkkeet. Ja se on semmoinen piikitettävä lääke ja minä nyt osaan tuon piikityksen kyllä. Vaikka en ole sitä piikittänyt, mutta on, on niin, niin monia asioita piikittänyt vanhuksille ja, ja tuota, lapsillekin. Niin tuota, että ensi viikolla minulla sitten alakaisi se, se homma. Niin. En tiedä, vaikuttaako mitenkään, jääkö iku, iku, läks, ikuisesti läskiksi. Mutta en tiedä. Joo, ja sitten sanotaan nyt tämän äh, kuukauden aikana, kun mulla on niin paljon ollut surua, niin äh, kyllä minä olen syönyt mitä vaan. Ihan mitä vaan. Ei ole kuule ollut mitään väliä. Että tuota kyllä mä nyt tästä saan sitten semmoisen inspiraatio, jos tässä nyt niin kuin elämä rauhoittuu ja sillä lailla. Niin saan sitten inspiraatio ruvetakin laihuttamaan. Eikä nyt siis, nyt, no sanotaanko näin, että minun ö, tuota, läskiprosentti on niin valtava, että tässä on nyt jotakin oikeasti tehtävä. En suosittele kenellekään muulle, että ruvetkaas nyt laihuttamaan ja näin, vaan minulle kun minä olen sairas, niin minun pitäisi saada pikkusen sitä. Yleensähän ihmiset, kun ne sairastuu sieltä, niin nehän on laihoja. Mutta kato, takai ei silloin ole, mutta laihtuvat. Mutta mulla on nyt on vielä toistaiseksi ollut näin, että läski on vaan ollut kovinkin ikuista. Niin. Mutta minulla on ollut ikävä teitä ihmisiä. Ihanaa, että osa teistä on ollut yhteyksissä minun kanssa. Mitä tuossa tullaan näytille taas joku driver upstrange, scan, cancel scan. Kyllä jees. En minä tiedä minkälaisia tuommoisia. Jotakin tuloa tuohon näyttöön. Klose. Häiritsee minua kovasti, kun siihen tulee yhtäkkiä. Kato, kun sillä lailla. Minä sain nyt uuden tietokoneen ja kaikki tämmöiset välineet, että minä pystyn jotakin kuvaamaan. Ei ne tietenkään ole välttämättä ihan samanlaiset kuin oli silloin Jonnan kanssa minulla välineet, mutta minä olen ne Jonna omat palauttanut, kun nehän oli Jonnalta lainassa. Mm. Niin tuota, äh, sillä lailla on opetellut tässä nyt sitten näitä käyttämään. Niin. Mitähän mä meinasin sanoa? Se taas on ohtu jollain lailla. Mm. Enkä osaa millään lailla niin hyvin, että minulla on tosi paljon ongelmia tässä kuvaamisessa, mutta ei sille mitään voi. Äh, mm mitä muuta mulle kuuluu? Minä tietenkin unohan kaikki asiat. Kuuluuko minun? Voi, minä kävin kuule tuota. Minä olen nyt itse asiassa käynyt mun veljen luona kahtena kertana. Pitkä aika oli välissä, niin kahtena eri viikonloppuna. Ihan, ihan lähekkäin on käynyt siellä kylässä. Ne on niin mukavia ihmisiä, se mun veli ja hänen vaimonsa. Ja sitten ne lapset myös. Kaikki on niin ihania ihmisiä. Niin, niin kävin siellä ja sitten tuota, ää, ää, on käyty tuota monessakin sukulassa, niin kuin, sukulaisessa, niin kuin käyn katsomassa, hirveän mukavaa. Ää, minun niin kuin äitin siskon luona, joka on 96, terveisiä Suomalle, heipä hei. Ää, ja näin siellä sitten Hannelenkin sitten, minun serkun ja. sitten me käytiin tuolla, tuolla, missä me nyt käytiin, Raija-serkun, Raijallekin terkkuja ja Hannelelle. Oli tosi, tosi kiva viikonloppu nytkin. Että tuota, ihana nähdä sukulaisia. Kun ei ole pitkään aikaa nähnyt. Joo. Öö mm, Olavi se tietystikään ei ollut niin mukavaa sillä lailla, kun ajatellaan, että ne, me puhuttiin paljon niistä vanahoista asioista. Kato, mitä oli ennen vanahaa, kato meidän suvussa ja näin. Niin eihän sitten Olavi Mäntylä sillä lailla ole perillä asioista kaikista. Tietenkään voi olla. Niin. Mutta oli se mukavaa. Ja käytiin muden haualla, käytiin ja kaikkia tämmöistä on käyty tässä muutama viikon sisällä useammat reissut, kaikkia. Joo. Öö, mitäs muuta minulle kuuluu? No en minä tiedä. Öö, hulkalla oli eilen siivouspäivä, tai ei hulkalla, vaan sen mökki siivottiin. Ensimmäistä kertaa hulkahaisi pissalle. Kato, oliko siinä sitten liika pitkä väli sitten, että se oli niin kuin maanuomassa pissassa, vaikka se on selvästi aina yhteen nurkkaan laittaa sen pissan. Joo. Hulka karkas kaksi kertaa. Onko minä puhunut näistä? Minä en muista, missä välissä ne on ollut. Ensimmäinen kerta. Onko minä puhunut siitä, kun se meni sinne taloalle? En minä tiedä. minä muista. Ehkä minä kerron seuraavalla kerralla, jos vastaatte, että onko minä siitä kertonut, niin en minä tähän viiti kertoa liikaa. Takai sillä lailla sinne betonilaata alle meni. Tuolta meidän jumppasalilta. Ehkä minä olen kertonut. En minä muista, milloin se tapahtui. Sanokaa, jos on kertonut tai en oo. Niin. Ja sitten se on pari kertaa muutenkin näin käsistä sillä lailla. Minä laitoin eilenkin sen, katso tuolla lailla maahan hetkeksi, niin se oli silmästä heti piilossa. Ja sitä ruvettiin sitten ehtimään, että mihin se kerkisi siitä yhdessä sekunnissa mennä. Se on niin nopea tuo hulka. Niin. Joo. Öö, mitäs muuta? Öö, Joo, kato tällaista. Lumet on pois! Kaikki lumet on pois. Onko Onkohan joka paikasta. Ainakin meillä ei. Meillä on varmaan yhtään lunta missään. Öö, nyt on ollut muutama päivä sellaista kivaa, kesäisen, keväisen tuntusta. Mutta sitten ne ehotti, että, eikä mitään ehdottanut, vaan ennustivat, että mu pitää laittaa muuten rasvaa. Missä minun rasva on? No pannaan ne niin vaikka tuota rasvaa. Öö, Ehottivat, että, öö, tai ennustivat sillä lailla, että Ee, että on kylmempää taas tulossa. Mutta kyllä kai tässä nyt plussan puolella kuitenkin päivällä ollaan. Ja tulehan sen hyvän aika kohta, kohta tuota... Mikä se on? Kevät. Keväthän se nyt on, mutta niin kuin, ö, kohta toukokuun. Niin, minä tässä nyt laittelen näitä rasvoja. Tätä tämmöistä varvasrasvaa. Niin, mun jalkapäät on hyvät. Kantapäät on hyvässä kunnossa, kyllä. Äh, öö, Olavi hoiti sen toisen jalan. Ensin rupesi Ella hoitamaan minun jalkaa. Öö, ja se hoiti oikein kunnolla, kato hiessä päin, kinkkas sitä kuule puhtaaksi sitä minun jalkaa. Ja sitten meni muutama päivä vasenta. Ni niinku vasenta. Ja sitten muutaman päivän päästä niin sitten vihdoinkin suostui hoitamaan minun oikea jalaa. Ja sen jälkeen minä olen nyt sitten itse rasvaillut joka päivä melkein, voi sanoa, niin jalakkojani. Niin. Niin ne on aika hyvät. Niillä kehtais mennä kuule vaikka uimarannalle. rannalle. Katokko minä olen Ellankin kanssa naurannut semmoista asiaa, että minä ikinä voi mennä uimarannalle Ihan niin läskit on yksi syy, mutta se, että miten minä kävelen siellä paljaa varpain. Mun pitää hinkata koto varpailla siellä hiekan seassa, että kukaan ei vaan millään lailla niin näkisi minun kantapäitä. Ymmärrän. Sille me ollaan naurettu. Joo. Vielä minä olen tipusille ruokaa antanut, mutta paljon on lähtenyt tipuja nyt muualle. Äh, mutta meille tuli äh, mustavarikset. Eikö ne ollut mustia? Semmoisia pienempiä mustia, joissa on ihan oranssinokka. Musta. Musta ei se nyt mikään mustavaris ollut, kun musta. pääskö. Mikä se on? Semmoinen pienempi musta, jolla on ihan kirkas. Minä silloin. Musta rastas tykkänää. Niitä tuli. Öö, ja tuota, kyllä melkein ne talviljunnot alkaa nyt lähtemään siitä. Mutta Oraava tulee joka päivä hakemaan vähän siemeniä. Niin. Linnun pöntöt pitäisi äkkiä käydä kurkkaamassa, että joko niissä on tipuset, vai, vai onko niin, että pitäisikö keritä vähän putsaamaan niitä törkyjä sieltä pois. Jos siellä nyt edelliskesältä on. Niin sellaista. Ö, silmällä sitten on taas likaasena, en jaksa pestä nytten, kun ei ainakaan silloin, kun käet on rasvassa. Ö, joo, ö, minä tosiaan aloitin vi Jimi Viitasen kanssa. Muistattekohan, kun ollaan streamessa oltu, niin siellä oli Viitasen Jimi mukana kanssa niissä striimeissä. Niin tuota, hänen kanssaan nyt aloitettiin ensimmäinen jakso ulkona. Ö, tämmönen. Podcasti, kokemus ja äh, nuoruus. Onneksi se ei ollut vanhuus ja nuoruus. Äh, samaa se tarkoittaa, se kokemussana siinä. Hm. Joo. Äh, puhutaan niitä näitä. Ja tuota. Äh, mitäs muuta? Mitä teille kuuluu? Olisi nyt tosi kiva kuulla, mitä teille kuuluu. Niin. Osa teistä on laittanut minulle viestiä aina silloin tälle. Mm. Ää, kiitos niistä viesteistä. Tosi mukavaa, että olette olleet hengessä mukana. Niin. Ää, minä perustin uuden Jaana Mäntylä-kanavan, mutta minä sitten ää, kuitenkin nyt jatkan tällä. Kun nyt tämä on ihan, ihan minun oma tämä kanava. Tämä on aikaisemmin ollut Jonnan, Jonnan kanava, vaikka siinä lukee Jaana Mäntylä. Niin, nyt tämä on ihan minun oma, niin minä päätin sitten, sitten tuota tässä jatkaa, enkä, enkä aloittanutkaan ihan uutta. Öö, semmoista suunnitelmaa mulla oli tuossa kuka aikana, että minä aloitan ihan uuden kanavan, mutta näin nyt tein, että jatketaan nyt tänne. Öö, ja niitä striimejä kyllä tulee taas, en, en, ihan vielä tällä viikolla halua sitä aloittaa, mutta tuota, jonakin päivänä sitten aloitetaan taas striimailut, sitten, jos teitä kiinnostaa. Niin. Oon öö, kahtonut TVtä aika paljon. Öö, nyt mulla ei ole niitä streamipau. Ei mitä ne on? Mitä ne on, ne katokku? Hm. Katokku, en muista sanoja. Katon niin, että pystyy menemään kahtomaan ohjelmia. Minulla ei ole nyt tällä hetkellä, kuin MTV katsomo. Niin tuota, en tiedä tuleeko nyt lähiaikoina sitten muutama. Tuota, vähän vähemmällä nyt sitä sitten tällä hetkellä niitä, niitä tuota suoratoistoja. <coughs> joo, kun nehän oli myöskin Jonnan omia, tietenkin, tietenkään sen ei tarvitse minulle niitä maksaa. se on ihan turhaa maksaa minulle. Joo. Että paljon Jonna on minulle antanut asioita, että siitä on kyllä hirveän kiitollinen. Ee, joo, ää, huomaatte, huone on toisinpäin, Taka ei huone ole toisinpäin, vaan kalusteet on toisinpäin. Ja minä olen toisinpäin. Tuo on se ikkuna seinä mikä siellä näkyy. Ja minun sänky on, millä lailla minä näytän. Eihän minä osaa. Katokku kun ei osaa ihminen. Näin, siellä nuppu makaa. Siellä on minun sänky. Tämä hylly on minun tekemä ja se on kaksipuoleinen. Että siellä on myös vastassa hyllyjä. Niin tuota, sellaista. Öö, mitäs muuta? Kaikenlaista hommaa on ollut kyllä. Vaikka en ole siis näitä tehnyt yhtään, niin koko, joka päivälle on omansa, niin kuin, oma homma liittänyt. Nyt mulla on öö, paljon pyykkiä tuolla. on yhden koneen tänään pessy. ja laitoin sitten seuraavan. Laitoin lakan pyykkiä ja pyyhkeitä pesiin. Siellä olisi myö, myös noita... Kato kun mä hinkkaan. Anteeksi kun teille tulee näitä ääniä hirveästi. Niin tuota... Öö, Tuosta äänien tulemisesta, niin minä olen päättänyt, että minä en kyllä niin hirveästi niitä laittele niitä, editoin niitä, minä en jaksa edito editoida, niin minä en niin nuukasti niitä minun mässytyksiä ota sieltä pois ja näitä ääniä. Jotkut teistä hän että ei niillä ole mitään väliä, että tulee elävyyttä kyllä niitä, niin kuin, jos sanotaan, että sä kuulokkeilla kuuntelet, niin kyllä nämä ylimääräiset äänet on hirveän ärsyttäviä. Mutta sanonpa vaan, että nyt tällä hetkellä ei ole jaksamista hirveän hyvin editoija. Samaatin kuin Jane ja Jimi, tota, sitä kokemus ja nuoruus, niin en, en, jaksa hirveän hyvin jokaista niksausta. Mutta äh, Jimille en ole vielä sanonut, hän on myös mässyttäjä. En ole muistanut Jimille terkkuja. Ää, kun minä editoin sitä ensimmäistä meidän, meidän jaksoa, niin huomasin, että hän on minun kaltainen. Että joka joka tuota, lauseen alussa tulee se. Tämmöinen. <klippi> mutta ei se mitään haittaa. Se on ihan ok. Joo. Ää, mitä muuta? Ää, niin, mitä sitä muuta ihmisellä? Ää, surua. Sanotaan, että surua on paljon. Surua on sydämessä paljon. Itkua, murhetta. Mutta muuten, muuten on ihan, ihan tällä lailla. On sillä lailla terve ja ää, jaksan tehdä asioita ja näin. Joo. Mä toivon, että teillä kaikilla katsojilla on asiat hyvin. Että teillä on ihanaa. Mm. Siellä oli tullut pyyntöjä, että se taivaissa ja minä jatkuisi, kyllä jatkuu. En tiedä, jatkuuko tällä viikolla. Ehkä jatkuu tällä viikolla, mutta hyvin, hyvin nopeasti jatkuu. Minä haluan sitä taivaissa lukea teille raamattua. Kyllä ilman muuta. Mutta en tiedä, milloin jatkuu. Heti kun minä jaksan. Heti kun minä jaksan puhua sillä lailla, että ei liikaa tule mässytyksiä koska sekin häiritsee kyllä, kun Jumalan sanaa kuuntelee ja minä koko ajan tennui. Oltiin siellä Rajaserkun luona ja ö, mä oon niin onnellinen, kun hän, hänen miehensä on niin hyvä rukoilemaan, niin hän rukoili meidän perheenkin puolesta mm. ja minun puolesta. Niin ö, on ihanaa, että on sellaisia hyviä, hyviä ihmisiä, jotka, tai hyvä ihminen on sellainen huonoa sanaa, mutta tarkoitan sitä, että jotka jaksaa muistaa meitä, joilla menee vähän huonommin. Mm. Öö, joo, öö, mitäs muuta? Aattele, kato, minä on tämmöinen olemato. Minä olen ihan olemato. Onko mulla mitään asiaa? Ei. Ikkunat kato varmaan, ne alkaa ikkunatkin ottamaan, että rätti lähtisi liuhumaan siinä pinnalla näin. Meillä on kyllä semmoinen, oikeasti se on tuota, yhteinen yhden toisen perheen kanssa, mutta tästä toisesta perheestä ei ole kuulunut mitään pitkään aikaa. Niin tuota, se on niin kuin jäänyt minulle sitten se ikkunapesukone. Niin. Joo. Öö, niin, ne pitäisi sitten pestä jonain päivänä, mutta ei ole tämän päivän homma. Ei. Niin. Joo. Uh, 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 yhden asian minä näytän. Minä lopetan nyt tähän. Minä yritän täältä sitten ruveta joka päivä laittamaan teille jotakin juttua. Ja ehkä jonain päivänä on hauskempaa. Uh, tai en minä sitä hauskaa sillä tavoittele, mutta niinku iloisempaa. Sanotaanko näin. Tänään on vähän murhespäivä. Mutta uh, minä löysin. Itse asiassa en minä tarvittanut mitään löytääkään, kun tämä on koko ajan ollut minun tuolla yhdessä laatikossa. Ja minä yhtenä päivänä rupesin kato siivoamaan sitä laatikkoa tällä lailla. Otin kaikki tavarat pois näin ja katsoin, että mitä siellä on. Ja sitten mä ajattelin, että tämä on ollut kuinka kauan. En muista, miten kauan on ollut muovi, muovi As, niin, siinä on ollut semmoinen pussin tapane tässä päällä. Jostakin on sen saanut ja sitten on aina miettinyt, että tämä on sellainen, millä vaikka silmälasia voi putsata ja TV-näyttöä ja tämmöisiä näin. Mitä nyt vaan? Semmoinen kato nihkeä liina. ja sitten, kun on aika monta niitä semmoista, niin mä en tätä aukassu. en tiedä, miltä vuodelta mahdollisesti on. En tiedä, täällä ei kyllä luekaan mitään. Oli miten oli. Minä sen muovipussin tästä otin ja sitten ajattelin, että no niin, minäpäs silipasen silmälasit puhtaaksi. Ja kun minä otin sen täältä, niin heti huomasin, että mitä ihmettä. Tämähän on ihan tykkänään erilaista materiaalia. Tämä on niin kuin paljon vahvempi kuin on semmonen silmälasin pyyhkiä. Tämä on niin kuin tosi semmoinen nihkeä, vähän semmoinen ettei tiedä oikein mitä tämä on. Kummallisen tuntune. Niin sitten minä rupesin vasta tätä lukemaan. Niin täällä lukee, että sticky pad, eli tämmöinen tarttuva liina. Sticky pad pitää pikkutavarat paikoillaan lähes kaikilla alustoilla eikä tahraa pintoja. Sticky pad on mainio vaikkapa autoon, veneeseen, rekkaan, trukkiin, lentokoneeseen ja tietysti työpöydällesi. Stikipadin päällä säilytät esimerkiksi matkapuhelimen, kolikot, aurinkolasit, kalenterin, korut ja klemmarit. Stikipad kestää lämpöä ja on vesipestävä. Siis tämä on kaikki nämä vuodet ollut siellä odottamassa, että minä pyyhkäsen silimalasit. Tämä on sellainen, että tuossa voit tartuttaa sen johonkin pintaan. Tietenkin tämmöiselle suurin piirtein tasalle, jos ajattelee auton konepeltiä tai jotakin. Että siihen voi laittaa vaikka kolikot tai sillä lailla. Tai silimalla sitten tai jotakin. Että se niin kuin, suurin piirtein pitää asiat paikollansa. Ja sitten jos se laittaa tuohon lätkäsen tuohon pöydälle, niin se niin kuin, pysyy siinä. Että se lähtee liikkumaan. Että siihen voit laittaa sitten mitä nyt lystää. En ole ikinä tiennyt tarvitsevani, voin sanoa. Äh, mutta nyt se on sitten tuossa mun pöydällä. Ole hyvä. Siinäpä on. Heitän tämän paperin pois. Olen laittanut sen roskiksen nyt vasemmalle puolelle. Ää, niin se taisi viimeksi ollakin, kun mä kuvasin. Aikaisemmin välissä mulla oli oikealla puolella niin pikkusen taas opettelemista, mihin laitetaan roska. Joo. Mitäs muuta mulle kuuluu? Ei mulle mitään kuulu. Sehän tässä onkin, kun ei kuulu. Niin. Joo. Ää, mutta. Nähdään huomenna uudestaan. Heipä hei hei.